Eli tervetuloa arvoisat teväiseni katsojat tänne. Jahas, mulla tulee nyt oma ääni korviin jostakin. Itse asiassa varmaan tuli tuolta esikatseluikkunasta. Niin kuin tuli. No, anyway. Tervetuloa striimiin, katsojat. Minä olen Utuhopia Vuorima, olen Piraattipuolueen puoluevaltuuston puheenjohtaja. Ja tässä kuntavaalia on ollut tapana nyt tuo esille meidän vaaliehokkaita. Tällä kertaa vieraana on Joni Mahlamäki. Mä laitan nyt Joni sulle mikin päälle, niin esitellä itsesi niin kuin haluat. Kiitokset, heippa ja kiitokset Rax. Tämä on ihan kiva tapa tukin kautta sitten niille, jotka tutustumista tarvii. Mä tosiaan olen vantaalainen, ollut jo useamman vuosikymmenen tuossa. Opiskeluja on tullut siellä Helsingissä ja Vantaalla laisesti, jossa vaiheessa tullut tietysissä yhteyksissä asuin Helsingin puolella, mutta pääasiassa siis vantaalainen ja Vantaan puolella tavallaan sitten ollut aina, että aika vantaalaiseksi tämä voi tuntea itsensä myös silloin, kun kaikki muut sitä kommentoivat niin ikipositiivisessa. Kyllä, mä lämmitti tosi paljon mieltä semmoinen. Ootko nähnyt sitä Kalevauvan Vantaa-videota? En ottanut, tai ei tule nyt. Siis Kalevauvan yhtiö valittiin viime vuonnalaiseksi ja ne teki semmoisen. Ne siis on se yhtiö, joka poimii sanoituksensa Vauvafoorumilta. Internetin Vauvafoorumin keskustelusta, että mistäkin kaupungeista on. Ne on tehnyt eri kaupungeista hienoja videoita ja Kalevauva tosiaan teki Vantaasta hieno video. Ja kyllä mä allekirjoitan sen, mitä sitä sanottiin. Kerrottiin, että vantaalaiset ei ole helsinkiläisiä ja ylpeitä siitä, että mitä me ollaan. Ja Vantaa on hyvä paikka asua. Joo, itse tietysti tuosta tulee mieleen, että kun asuu vähän niin kuin uudemmalla seudulla Vantaalla, tai se on ollut siinä jo kauan, mutta rakennettu myöhemmin asuin siihen, niin ja onhan se nyt siellä jonkun sen 10 vuotta ollut. Ja sinänsä tulee mieleen, että se on vähän niin kuin, että ja tavallaan sinänsä päässyt aloittamaan alusta sen niin kuin vantaalaisen identifioitumista. Tavallaan tuossa tietysti ja polvia kun tulee, niin ne pääsee aina vähän niin kuin pyöräyttämään sen saman laskurin nollasta ja ihan mielenkiintoista tavallaan identifioitumista ollut seurata. Mutta tosiaan toi pitää joku päivä vilkaista toi Kalevauva varmasti. Kyllä. Mä oon itsekin on siis Vantaalta ja ollut nyt vantaalainen niin kohta 10 vuotta. Juna on Tuoma oululainen alun perin olen, että sinä täältä päin kotosi. No kyllä itse asiassa ihan oikeastaan melkein kaikki on tullut tehtyä elämässä pääkaupunkiseudulla tähän mennessä suurin piirtein. Et pieniä pätkiä on sitten semmoisia, mitä on vähän niin kuin tullut suoritettua tai asuttua muualla, mutta se nyt ei kuitenkaan ole niin suurta, etteikö tavallaan pystyisi kuitenkin sanomaan, että lähestulkoon kaiken kokenut pääkaupunkiseudulla. Tomi T. Pohjolainen tuolla chatissa tuumaa, ja pientä pätkintää olisi puheessa semmoisia alle puolen sekunnin pätkintää huomaa, mutta puheesta saa selvää. Mä en tiedä nyt, onko tässä jotain niin kuin tuon toisen koneen kanssa haastattelu, kun siellä mun tää striimi pyörii sillä lailla, että mä teen tällä olohuoneen koneella teen tämän itse speakin. Ja sitten striimi lähtee tuolta makuuhuoneen koneelta ja siellä minun melkein 13-vuotias niin
pelailee vissiin Minecraftia sillä koneella, että se hetki aikaa menee, niin kun saa puskurata meidän ääntä sillä kivasti. Sano ihmeessä, Tomi, jos se jatkuu toi pätkiminen, mä voin sitten kokeilla tehdä asialle jotakin, mutta se on vähän niin kuin suosittelua tuonne naapurin huoneen suuntaan. Se tietysti aina välillä, että jokainen tarvii omaa kaistaa ja omaa tilaa kyllä, että tuota, että sitä löytyy ihan tuota perhepiiristäkin. Joo, ja kun mä nyt tämä on ensimmäinen pistän tämän striimin lisäksi, niin vähän paremmalla laadulla myös levyille sitä videokuvaa, niin se voi olla että mun pitäisi käydä kurkkaamassa jossakin vaiheessa sen toisen koneen kuormaa, että onko siellä oikeasti tippunut freimejä välissä tai onko siinä äänen kanssa jotakin. Joku vaan arveli, että se saattaisi olla Twitchi, joka on niin vähän äänenlaatua tuo äänen kustannuksella, mutta anyway, tämä nyt meni vähän sivuun, kun puhuttiin tästä streamin tekniikasta, mutta mites nyt en lähtenyt mukaan ihmisten politiikkaan, onko tämä niin ensimmäiset vaalit, missä olet mukana? No nämä on tavallaan niin kuin ensimmäiset vaalit, missä mä oon niin kuin ehdokkaana tietysti ja sitten niin kuin puolueen toiminnassa mukana, että aikaisemmin se on ollut semmoista tällaisen mielenkiintoa seurata sitä tilannetta ja sen edistymistä ja erilaisia prosesseja siinä sen yhteydessä, tavallaan niin kuin vaalien vierestä seuraaminen, ehdokkaiden seuraaminen niin kuin etäältä tai läheltä, niin ne ei ole täysin vierasta ja joskus on ihan vaalitoimitsijaksikin harkinnut lähteväni, mutta se jäi vähän niin kuin puoleen väliin sitä puuhaa. Mä oon ite näissä vaaleissa niin on nimenomaan vaalitoimitsijatyyppi, eli mä oon tuolla Vantaalla sitten ottamassa vastaan ääniä ja sitten toisaalta on mukana myös kotivaalihommissa nyt kun on tämä korona-aika, niin mä oon siellä tekemässä kotiäänestyksiä ja mitä ne tuleekaan vaalitoimikuntahommissa vastaan. Onko teillä vaikuttanut korona-elämään jollain sun kohdalla? No sen vaikutuksen on niin, tavallaan niin kuin näkyvät ja selkeät, että tavallaan niin kuin minua ei näy missään. Ja sitten toisaalta se on vähän niin kuin vaikuttanut tuohon muuhunkin. Niin kuin, mä todennäköisesti tällä hetkellä opiskelisin, mutta ei noiden korkeakoulujen sulkemisen yhteydessä ole mahdollista. Että se on jäänyt nyt sivuun ja ollaan niin kuin se, että tulee käytyä niin kuin lähinnä kävelyllä ja sitten siellä kävelyllä niin kuin koittaa pysytellä muista ihmisistä ja nyt tänään siellä näyttäisi olevan vähän tuommoinen kosteempi ilma. Joo, siellä sataa vettä ainakin täällä vaan niin kuin täällä Tikkurilan veressä, niin tulee vettä ihan kunnolla. Ja nyt just tällä hetkellä tulee sitä niin räntää, tommosia niin hyvin näkyviä suuria räntähiutaleita lentelee tuolla ilmassa. Joo, ja sitten kun kuitenkin on ollut hyviä kelejä ja hyviä ilmoja, niin on ollut kiva käydä ulkona ja vähän niin kuin kerätä sitä kevätintoa mukaan omiin touhuja ja toimintoihinsa. Et sitten tavallaan miten muuten toi korona näkyy, niin tuossa on niin kuin terveydellisten syitten takia niin tarvinnut pysytellä poissa ihmisten ilmoilta, että mä voisin muuten tässä kohtaa tämä striimi menee suorana internettiin ja Twitchin kautta, jos ja kun tekninen onnistuu, niin myös ajetaan sitten YouTubeen Piraattipuolueen kanavalle. Eli tavallaan nyt kannattaa pitää mielessä se, että se mitä kerrot, niin
menee internettiin ja sen takia juuri tiedostaa se, että se mitä internet laittaa, niin sitä ei välttämättä saa sieltä pois ikinä. Joo, aivan. Mä itse asiassa pidin sitä mielessä ja mun mielestä se on niin kuin mielenkiintoista, että tulee tämmöisiä pitkäaikaisia jälkiä jätettyä. Ja vähän niin kuin valmistauduin siihen koko aamupäivän. Mutta tosiaan siis, että lähipalvelu on semmoinen niin kuin tarve pysytellä karanteenissa tavallaan, ja sitten se niin kuin näkyy kaikessa toiminnassa, että tavallaan mahdollisimman paljon pyrkii tekemään omissa asioita, mitä tarvitsee, ja sitten videon välityksellä ja näin poispäin. Virtuaalisen maailman avulla sitten muun. Joo. Mitenkäs, ootko ollut pitti? Se olisi varmaan niin kuin keväästä vai kesästä. Että ei ihan tule vielä vuotta täyteen, mutta voi odotella sitä hyvää vuotta. Aivan. No minkälaiset asiat niin kuin piraattipuolueessa on suunnistunut, että olet lähdössä ihan piraattina eholle vaaleihin? Minkälaiset asiat on sinulle tärkeitä piraattien ajattelussa? Mä tietysti aloitin piraattitaipaleen sillä, että mä kun puolueohjelmaa niin pitkälle ensimmäisenä kun ehti ja sitten jatkoin myöhemmin sen lukemista, mutta se tuntui semmoiselta niin kuin riittävän omaksuttavalta ja sillä tavalla niin kuin helposti lähestyttäviltä, ettei tarvinnut tavallaan pahemmin omiin ajatuksiin ja ajatusihannointiin ja siihen mielikuviin kauheasti puuttua. Ne mallit, mitkä oli jo valmiiksi, niin ne pystyi niin kuin tavallaan säilyttämään. Ja sitten pientä, jos ja mikäli tarvetta, niin pientä säätöä sitten. Et sinänsä niin tosi kivasti tuntuu semmoinen niin kuin piraattiehdokkaaksi ja piraattipuolueen toimintaan mukaan lähtee. Ja voisin suositella monelle muulle. Mutta siis onko sulla, siis ajattelin tässä niinku keskustelun jatkoa, kun mä ajattelin lähteä viemään tätä, niinku, että miksi piraatit, niin tavallaan myös sitä, että minkälaiset asiat piraattiassa on, tuntuu sillä niinku omiin mieltä, tai minkälaiset asiat niinku on se, mitä sä haluat piraattien niinku politiikasta tai A esille. Toki mä oon ollut itse puolueessa vähän pitempään, niin jos sulla tulee jotain kysyttäviä, niin totta kai saa kysyä aina. Tämä on sinun striimisi. Kiitokset. Tietysti tuli semmoinen, että niinku tavallaan politiikkaa tehdään niinku palvelemaan ihmisiä, eli semmoisille ihmisille, jotka tarvitsevat palveluita. Ja silloin ne ihmiset kaipaa semmoisia päätöksiä, jotka tukee paikallista toimintaa, elämää, asumista ja hyvinvointia. Se tarkoittaa, että tavallaan niin kuin on hyvä sitoutua suunnitelman niin kuin toteuttamiseen, niin välttämättä puolueen ei koskaan tarvitse toteuttaa sitä suunnasti, sillä väestörakenne muuttuu jatkuvasti ja tarpeet muuttuu siinä jatkuvasti, että tavallaan se, että mitä yhdellä kaudella saadaan kunnassa suoritettua, niin sitä ei välttämättä tarvitse enää 3 kauden jälkeen rakenteena välttämättä. Tässä tulee mieleen toi, että kuinka upeasti on toi polkupyörän buumi esimerkiksi ollut niin kuin esillä. Kaupunkipyörät Vantaalla esimerkiksi. Ja kuinka niitä kyllä on niin kuin ajettu mukaan niin kuin tuommoista vähän niin kuin käyttöystävällistä
tarvetta varten tai tuommoista yhteiskunnan uutta ilmettä varten, eli ekologista liikkumista, jossa toimistotyötä tekevät ihmiset pääsee hyvin liikunnan yhteyteen. Ja tavallaan se niin kuin tuo sitten samalla semmoisen ilmiön, että tarvii olla niitä polkupyöräteitä, väyliä ja tavallaan niillä pitää päästä joka paikkaan, että se olisi vähän niin kuin kannattavaa. Että se olisi pelkästään niin kuin nuoruudessa se paras juttu, kun pääsee liikkumaan, vaan että se olisi myös sen jälkeen niin kuin hyvä liikkumismuoto. Itse asiassa siis kaupunkipyörät, nämä keltaiset alepapyörät, mitkä on tullut Tridensen tässä tällä viikolla, niin näistä ovat loistavia sen takia, että jos mä tästä otan tuosta naapuritelineestä otan pyörän, polkaisen tuohon Tikkurilaan, jätän pyörän siihen telineeseen, hyppään junaan ja ajan Myyrmäkeen, joka on siis about parikymmentä kilometriä täältä. Vantaa on tämmönen niinkö pitkä tosi Itä-Vantaa on kaukana Länsi-Vantaalta, niin tavallaan mun ei tarvii sitä polkupyörää kuljettaa junassa, kun mä voin ottaa sitä Myyrmään asemalta seuraavan polkupyörän ja jatkaa matkaa eteenpäin. Et se on niin kuin, tämä kaupunkipyörä toimii mulle henkilökohtaisesti tosi hyvin. Ja se, että se on vaan 30 kausi, niin se on ihan absurdin edullinen hinta siitä, että on niin kuin oikeasti huolettuja pyöriä, joilla pystyy ajamaan. Ihan niin kuin toteutus toimii, että se palvelee niin kuin asiakkaita mahdollisimman hyvin. Tietysti varmasti monella on ideoita ja kehityksen alkuja mielessä ja sitten osa niistä pääseekin vielä eteenpäin käsiteltä. Toi on just semmoinen, että tavallaan silloin kun niille on tarvetta niille päätöksille, niin on hyvä, että niitä tulee tehtyä ja sitten tavallaan se vaikuttaminen ja sen tarpeen mukana vaikuttaminen on se just, mitä pyritään sitten ihmisille ja sille tietylle ihmisryhmille ja niiden sitten vastaamaan, niin se on semmoinen mielenkiintoinen pitkäaikainen ja sitten niin kuin monessa suhteessa, kun ihmisryhmät on muuttunut, niin mielenkiintoinen haaste. Toki näihin kaupunkipyöriin palatakseni vielä, niin en ole seurannut sitä, että onko joko kaupunkipyörä, Vantaan kaupunkipyörä on ollut esimerkiksi Hakunilla tuolla aivan idässä, tai kuuluuko Korso ihan pohjoisessa. Viime vuonna ne ei nimittäin kuuluneet sinne, eli mä tässä Tikkurilan vieressä olin sen kaupunkipyöräalueen itärajalla ja se oli vähän hämmentävää, kun en mä päässyt esimerkiksi käymään Ikealla polkupyörällä, kun siellä Ikean pihassa ei ollut polkupyöräparkkia. Enkä päässyt käymään Hakunilassa uimahallissa, kun sielläkään ei ollut polkupyöräparkkia, kun se kaupunkipyöräoperaattori ei ollut toimittanut sinne, teikö pysäkkejä. Niin tietysti olisi suotavaa, että kaupungin omat palvelut olisi tuommoisessa niin kuin palvelun piirissä ja tietysti sitten kauppakeskittymät on semmoisia niin kuin mitkä yksityissektorina olisi ihan suotavaa saada palvelun piiriin, et tietysti kehitettävää varmasti löytyy myös tuolla saralla, että ei välttämättä ihan ollenkaan huono olisi kerätä palautetta niin kuin ihan sinne perille asti. Toimittanut sinne hyvinkin monta kertaa, jos se tällä kaudella olisi kondiksessa. En ole katsonut, kun se tosiaan kaupunkipyöräkausi alkoi ihan vasta ja vielä en ole kaupunkipyöräkorttia ostanut tai sitä lupaa. Ja toinen homma on se, että tästä niin kuin parin kilsan päässä etelä on Helsingin raja ja se Vantaa ja Helsinki ei tällä hetkellä ole mielessä yhteensopivia, eli mun pitäisi jättää Tikkurilan asemalle toi kaupunkipyörä tai no joo, Tikkurilan asemalta ja Heurakalle pari kilometriä etelään ja ottaa sitten Puistolan asemalta kaupunkipyörä, joka taas toimii Espoon kanssa hyvin yhteen. Mä pystyisin menemään Helsingin kaupunkipyörään, mutta sinne se ei ole keskenään yhteen sopivia, eli mun pitäisi ostaa sekä Vantaan kausi.
Niin, toi on tietysti mielenkiintoista, että vaikka se kuulostaa pienelle linkille, niin sitä ei ole vielä suoritettu, että se olisi sitten yhteneväinen koko alueen kanssa, että saisi sen tavallaan OSL:n alueen mukaisen palvelun. Tietysti se palvelu ei välttämättä toimi, varsinkaan Vantaan ulkopuolella sitten ihan samalla tavalla, kun alkaa vähän väljemmät asutuskeskukset, niin sitten siellä niiden väliin se polkupyörän katoaminen niin saattaisi olla vähän niin kuin haasteellista. Mutta ihan varmasti tuokin on ollut muin kuin asiakkaiden käsittelyssä tuo kysymys. Aivan varmasti, aivan varmasti. Mitenkäs, ootko seurannut, miten Pirateilla on muuten mennyt valtuustossa? Meillähän on ollut nyt Helsingissä, Espoossa ja Jyväskylässä ollut luottamustoimija. Jyväskylässä on ollut valtuutettu, ensisijainen valtuutettu, Helsingissä on ollut ensisijainen valtuutettu ja sitten Espoossa on ollut pari varavaltuutettua ja sitten siinä kyljessä sitten erilaisia lautakunta-toimikuntapaikkoja. No lähinnä tietysti mulla on ehtinyt noin lautakuntapaikat vähän niin kuin tutummaksi, että niistä on päässyt enemmän osallistumaan, ei nyt välttämättä suoraan itse keskustelun kehitykseen, mutta siihen rakenteeseen kuitenkin, että miten siellä on asiaa ollut, että niin kuin tavallaan suoraan ytimeen ei noissa missään ole tullut vielä edettyä, että tietysti kaikkein kiinnostavinta oli nämä, mitä oli tässä keväällä nyt näitä puhujia, jotka kävi puhumassa Piraattipuolueessa näistä edustajan paikoista, jotka nyt ilmeisesti ei ole enää piraatteja tällä kaudella. Joo, Arto ja Maarit ja sitten Joel, eli nämä jyväskyläläiset lähtivät kaikki vihreiden listoilta eteenpäin, ja Helsingissä sitten Petrus perusti oman puolueensa ja siirsi tämän Piraattipuolueen valtuustoryhmän niin avoimeksi valtuustoryhmäksi, että avoimen puolueen valtuustoryhmäksi, ja tässä nyt pääsi vähän tämmöistä niin kuin politiikkaa käymään tässä valtuustokauden aikana, mutta hyviä asioita ovat saaneet aikaiseksi. Jyväskylässä olivat saaneet lautakuntien ja toimikuntien niin kokouksia striimattua kansalaisille. Se on sitä, mitä halutaan levittää ympäri Suomen. Helsingissä oli tehty ihan globaalistikin merkittävä aloite tuosta pienydinreaktoreilla tuotetusta kaukolämmöstä. Semmoiset pienet rekallavalle mahtuvat ydinreaktorit, niin teknisessä mielessä ei ole sähköä, mutta niillä on hyvä lämmittää vettä kaukolämpöön. Ja sitten oli tehty aloitteita noiden julkisten tilojen tuomista Helsingin varausjärjestelmään. Se tehtiin vielä piraatteina ollessa, eli jos oli jotain julkista tilaa tyhjäkäytöllä, niin sitä pystyi varaamaan varaamon kautta. Sitten oli aloitteita noista huutajien pistohuoneista ja ylipäätään sosiaalista oikeudenmukaisuudesta. Tämmöisiä asioita on tullut esiin niin kuin valtuustokaudella, ja Piraatithan on nähty tosi yhteistyökykyisenä puolueena kautta linjan, että mitä itsekin on ollut neuvottelemassa näistä vaalilautakuntapaikoista ja tämmöisistä, niin kautta linjan perinteiset puolet on sanoneet, että Piraattien kanssa on hyvä tehdä yhteistyötä, koska no, Piraatit ei ole vasemmalla eikä oikealla, ne ei ole vastustajia oikeastaan missään kohtaa. Ne Piraatit tekemään yhteistyötä just sen takia, että niinku, asia, mikä tarvii korjausta, niin Piraatilta tulee aloitteita siihen suuntaan. Ja sitten ylipäätään muutenkin niin Piraattien kanssa on tosi helppo ollut keskustella asioita, ja Piraatit on tienneet sen, että mikä yhteiskunnassa nimenomaan me ollaan oltu vastuunkantajia. Miltä tämmöinen kuulostaa sun korvaan? Se kuulostaa tietysti aloitteen
aloitteita tekevältä ja edistävältä yhteistyöltä ja juuri ehkä semmoiselta, niin kuin, mikä niin kuin voi olla monessa suhteessa sitä kannattavaa ja odotettavaa asioiden edistämistä ja kehittämistä. Eli tuota, tietyllä tavalla, kun kaikki ei haraa vastaan ja ei pääse tuota, tuommoisia vastakkainasetteluita syntymään, niin monet voi päästä tietyllä tavalla kehittämään omaa kantaansa ja tuomaan julkisen oman asiansa positiivisimmat puolet ja sillä tavalla se voi olla kaikkein tuotteliainta. Tietysti omia ensimmäisiä vaaleja vähän niin kuin odottaa ja vähän semmoisella tietyllä jännityksellä niin kuin tavallaan tuommoisten reaktioiden mukana tota jännitystä kasvattavana, niin tota, on mielenkiintoista päästä tuohon yhteistyöhön käsiksi sitten myöhemmin ja niin nyt vaan niin kuin tavallaan tietoa noista muiden näkemyksistä ja keskustella sitten omalla taholla niistä, että tavallaan kovin mielelläni odotan tulevaisuuden näkymiä. Aivan. Tässähän olisi niin kuin tuota, periaatteessa vajaan kahden viikon päästä olisi ollut varsinainen vaalipäivä nyt, jos vaaleja ei ole siirretty. Mä en itse asiassa tiedä, onko niistä vieläkään tullut niin virallista siirtopäätöstä eduskunnalta, mutta anyway, näiden tietojen mukaan kuitenkin vaalit on kesäkuussa ja kampanjat on kovastikin käynnissä. Joko sulla on, minkälaisia asioita sulla on kampanjaan nostettu niin mukaan? Onko ollut kiva kampanja ja onko sulla aikaisempaa kampanjan kokemusta ja mitä ajattelet niin kuntavaalikampanjasta näin niin ehdokkaan näkökulmasta? No tota, tietysti nyt kun on virtuaaliteltta, eli ihmiset pääsee seuraamaan virtuaalisena niin kuin tota keskustelua ja ihmisten kanssa keskustelu on sen perinteisessä muodossa niin kuin tavallaan jäänyt tältä vuodelta siihen niin kuin meillä oli se yksi telttailu päin syksyllä. Niin Myyrmäessä. Joo, ja sitten muistan erään tota, ohimenevän kommentin, joka ilmaisi semmoista, että eihän ne vaalitkaan ole vielä. Ja tavallaan, mitä on useampi kuukausi, niin tuntuu, että se on ollut vastikään ja sen jälkeen on täyttänyt tietä, joka on semmoista vähän niin kuin vaativaa puuhaa ja siinä helposti menee useampi tuntia. Ja niitä vastauksia, jos olisi jäänyt pyörittämään pidemmälti, niin se olisi varmasti tuntunut vielä raskaammalta. Aivan. Onko sulla, mä en ole itse... Itse en ole vielä niin vaalikoneita aukonut, niin tuliko sinulla niiden vaalikoneiden kyllä mieleen jotakin nostajaa, mitkä on niin median mielessä tai näiden vaalikoneiden tekijöiden mielessä tässä tärkeitä? No hirveän paljon ne on tietysti semmoista niin kuin yleisesti ehdokkaasta haetaan semmoista tietynlaista kuvaa, joka sitten rakentuu sen tota, kuntalaisen ja sen kunnallisvaaliehdokkaan niin kuin keskenäisen kanssakäynnin taustatueksi todennäköisesti on se asetelma, mitä sillä on haettu, mutta tuota, tässä vaiheessa, kun itse miettii sitä, että oliko niissä yhtään semmoista, mitä olisi itse äänestäjänä halunnut niin kuin avautuvan, niin varmaan toi Vantaan ratikka oli semmoinen niin kuin mielenkiintoinen, joka
tavallaan toisaalta on aina ollut vähän niin kuin mielessä, kun on ollut sitten tuommoista asiointia Helsingin puolella ja sitten tavallaan kun se tulee ajankohta, se siirtyy myös Vantaan puolelle, niin se sieltä ensimmäisenä heti pisti kyllä silmiin ja mieleen ja sinänsä vähän niin kuin jopa innosti. Aivan. Itsehän asustelen tuossa periaatteessa suunnitellun ratikkareitin varrella ja voin kyllä sanoa, että se 562 reitti, mikä tuolta tulee Mellunmaesta ja menee tuonne Aviapolikseen, niin vaikka siellä kulkee bussia ruuhka-aikana viemäntyn välillä, ne bussit on aivan tukossa, aivan jäämätön täynnä ja saattaa just käydä sillä, että siinä niin kuin tulee, vaikka kulkee viemäntyn välillä, niin se kertyy niin täyteen, että sen tulee 15 minuutin väliin ja sitten tulee kolme bussia aivan perää kiinni. Että se on todella liikennöity reitti, tuo 562 reitti, mihin se ratikka olisi tulossa. Ja ainakin sitä käyttäjäkokemusta, niin se olisi tosi perusteltua olla ratikkana. Sitä kustannuspuolesta en osaa sanoa, että onko se kannattava niin kuin investointi se, että laitetaan muutamia miljoonia siihen teitten aukaisuun ja pidetään ne ruuhkaiset tiet niin tavallaan puolittain auki, että sen saadaan ne raiteet paikalle ja näin päin pois. Onhan se melkoinen ponnistus se ratikkatie kyllä. Se on ja sitten sen verran, mitä ratikkaan on tullut aikaisemmilla, niin sen raitiotien väylän niin pohja vaatii jonkun vuoden välein uusimista, että sinänsä se tavallaan niin kuin pysyy varmasti työllistävänä merkityksenä se osuus siinä, että se ei tule tavallaan sinänsä häviämään ja sitten tavallaan niin kuin tuossa kun miettii sitä, että tuommoinen niin kuin raitiotievaunuliikenne tulisi yleistymään ja vähän sitä tuossa on varmasti pohjalla, kun on tuommoinen suunnitteilla, että se ei välttämättä jäisi yhteen väylään ja olisi mahdollisesti niin kuin myös muualta sitten löydä sitä samaa, että niin mietityttää se, että minkälainen tuosta on jatelma ja se kehitys, että tavallaan niin kuin, että nyt se kaivetaan se tie ylös ja sitten se näkyy siltä osin se liikenteen aloittaminen ja sitten myöhemmin, niin kun tulee sitä toista mahdollista linjaa keskusteltavaksi, niin sitten tavallaan voi jo sen jälkeen ehkä suunnitella koko verkostoa, että tavallaan verkosto ja sitten sen pohjan varaan muun liikenteen suunnitteleminen, niin on varmasti semmoinen yksi kehityksen kulkusuunta. Varmasti. Tuollahan Helsingissähän on sitä raidejokeria rakennettu nyt mitä 10 vuotta, 550, että se niin kuin antaa vähän mittakaavaa sille, että kuin iso projekti se on. Ne on sen 550 reitin tuolta Otaniemestä Itäkeskuksen, kun se menee, niin ne on rakentaneet sinne omia sitä kyseistä linjaa varten ja siellä on tietä auki ja siellä on laskettu raiteita ja se tuntuu että se on ollut aika monen projekti myös Helsingin kaupungille se raidejokeri. Joo, kyllä ja varmasti tuommoiset niin kuin mitä pidemmän reitistä tulee niin sitä raskaampi sen sitten ylläpitäminen ja kehittäminen, sen verkoston niin kuin luominen on niin kuin prosessina yhtenä palukin, että ei se välttämättä niin kuin kuitenkaan ole mitään yksinkertaisinta puuhaa myöskään verkon perustaminen tuossa yhteistyön niin kuin laadussa ja sitten sen suunnittelussa, että hirveän mielellään niin kyllä näkisin pääkaupunkiseudulla vähän kehittyneemmänkin verkon kuin
mitä tällä hetkellä on. Aivan. Tota, mitenkäs kun vaalikoneet on täytellyt, niin tota, jotenkin ainakin itsellä on ollut sen tyyppinen, että kovasti pyrkii olemaan tämmöistä polarisoivaa, kaksinapaistavaa tai semmoista mustavalkoista ajattelua tukevaa tuo keskustelu ainakin Twitterissä. Niin tota, onko vaalikoneessa nähtävissä semmoista niinkö hyvin ääripääajattelua, kysymyksen asettelua, että niinkö joko olet vahvasti jonkun asian puolella tai sitä vastaan, vai onko siellä enemmänkin semmoisia niinkö harmaasevojen etsimistä? Mitä se tuntuu? Se oli semmoisia niin kuin rakentamia semmoisia kysymyksiä, mitkä sitten voi paljastaa tota ehdokkaasta sitten varmasti niin kuin suuntaan jos toiseen, että tota, kyllähän tuommoiset niin kuin kuumimmat aiheet yleensä vaatii se, että niin kuin ääripäät vetävät omaan suuntaan ja sitten taas toisaalta sitten se asia niin kuin rakentuu sinne vilkkaammalle ja aktiivisimmalle alueelle niin kuin ihan oman kaltaisenaan ja kehittyy kaikissa positiivisissa piirteissään sitten niin kuin semmoiseksi käytettävissä olevaksi versioksi ja tuota, kyllä nyt niin kuin tietysti mielellään näen niitä harmaita piirteitä kuin sitten niitä haastavia, kärjistäviä, että tavallaan jo osa kärjistyksistä vaatii jo muotoutuessaan semmoisia haasteita, että, niin kuin, että kuinka paljon pystyy rakentamaan semmoista kärjistävää haastetta. Monesti tulee mieleen se, että tietynlaiset kärjistykset sitten vaan ota niin kuin ollenkaan huomioon niin kuin muita tarpeita ja sit sillä tavalla palvele niin kuin kohdetta asiakasta tai kansalaista semmoisessa asemassa, missä asiakas tai kansalainen mahdollisesti voi olla, että se voi olla niin kuin hieno ja kehittävä ajatus ja se voi pyrkiä tuottamaan semmoista selkeitä tulosta, vaikka tota, sitten tarve saattaisi olla niin kuin rakentaa se tulos jollain toisella tavalla. Aivan. Tässä kun ollaan puhuttu, niin tota, ollaan puhuttu tämmöistä pitkäkestoista kuin vaikka raitiotie, ja kuitenkin tuntuu myös semmoinen diskurssi olevan tota, poliittisessa keskustelussa, että kaikki keskittyy tämmöiseen kvartaalitalouteen ja yritetään saada nopeita tuloksia ja tota, hyvin harvoin katsotaan edes koko vaalikauden ajalle, vaan katsotaan vaan lähinnä tätä tulevaa budjettikautta ja tällä tavalla, niin tota, onko semmoista niin kuin ollut havaitsevinasi, että tota, tavallaan unohdettaisiin se, mitä viime vaalikaudella on tapahtunut tai mitä viime vuonna on tapahtunut, ja keskittyisiin tosi lyhyen aikavälin tavoitteisiin, millä saataisiin nopeita pikavoittoja. No tuota, toihan kuulostaa heti pikatavoitteelta tuo 10 vuoden ratikkaprojekti, että se ei ole ihan 90 vuotta, kun se koko reitti kaivetaan tuonne maaperään, jos siellä pitää kulkea liikenne samalla aikaa seassa ja tota, sitä ihan niin kuin muutamalla koneella tuolla työstään metriltä. Tuommoinen kymmerinkin reitti on äkkiä aika muutia kestää sen kaivaminen. Mutta lähinnä niin kuin mulla on mielessä niin kuin se, että tuota, esimerkiksi koulujen sisäilmaongelmat niin tuntuu olevan semmoisia, että korjausrakentaminen pitää saada aikaan 3 kuukaudessa, vaikka tiedät, että maali kuivuu 4 kuukautisesti. Että niin kuin Vantaallahan on tehty aika isoja kouluremontteja, mutta jotenkin tuntuu aina välillä siltä, että tuota, ihan yleisesti yhteiskunnan niin yritetään tehdä asioita kiireemmästä tai jälkikäteen aika isoja laskuja. Niin, tietysti tällä hetkellä moni asia toimii niin kuin kilpailutustilanteen
piirteistä sovitaan joku takaraja ja sitten siihen mennessä se toteutetaan mikä tilanne tahansa, ja se, että tietysti aina on se paras vaihtoehto, ja sitä varten on tuommoiset kunnat ja toimikunnat on ihan hyviä välineitä rakentamaan uudestaan tuommoista niin kuin tietynlaista selkeyttä toiminnan periaatteisiin, jos ihan pitkäkestoisemmin pitäisi miettiä, niin väestön kehityksen on tietysti semmoisia, jotka osoittaa sen tulevaisuuden tarpeen, eli kuinka odotetaan, että siellä niin kuin sen parhaassa käyttöiässä on sitten niitä käyjä. Ja mä tuossa jostain internetistä tuossa koitin vilkuilla suomalaisten suoritettuja korkeakoulututkintoja, ja Suomessa oli niitä jokunen prosentin kuin OECD:n arvo, ja mun mielestä se nyt ehkä oli vähän semmoinen, ei nyt suoranaisesti harmi, mutta semmoinen niin kuin mielikuva, että et toisaalta olisi ehkä halunnut nähdä Suomen siellä selkeästi vähän niin kuin yläpuolella siitä keskiarvosta. Ja tavallaan sitten opintojen sitten tuommoisten niin kuin suoritusten tutkintojen, suoritettujen tutkintojen niin kuin määrän selkeästi niin kuin koholla Suomen rakenteesta johtuen, ja se jäi vähän niin kuin mietityttämään sitten se, että minkälainen vetoisuus ja millainen paine tavallaan kasautuu siihen ja sitten siihen prosessiin niin kuin tavallaan pääsemiseen, että tavallaan hirveän mielellään, että kaikille olisi mahdollisimman kevyttä ja helppoa tulla hyväksytyksi korkeakouluun ja sillä tavoilla antaa kaikille mahdollisimman parhaat tuommoiset viihtymisen ja työelämässä suorittamisen keinot mukaan. Aivan. Itselle niin se, että paitsi että siis korkeakouluun ihmisenä, niin olisi aika hyvä, jos tulisi hyväksytyksi myös yhteiskuntaan. Eli Vantaalla varsinkin niin on aika paljon erilaisia ihmisiä. Ja välillä tuntuu, että jossain määrin nikkaa tehdään meille valkoisille heteromiehille. Miltä susta tuntuu se, että pystytäänkö politiikan keinoin saamaan niin semmoisia eri tavoilla syrjittyjä vähemmistöjä mukaan yhteiskuntaan tai toimintaan? Tavoitteenahan niin varmasti on saada niin kuin oikeastaan mukaan tavallaan niin kuin erilaisia väestöjä, vaan niin kuin rakentaa toimivaa väestöä ja semmoista niin kuin yhtenäistä kokonaisuutta, jossa jokainen löytää itsellensä mielekästä toimintaa ja sillä tavalla palvelut palvelee niitä, keitä varten ne on, eli jokaiselle on tarpeeksi mielekästä toimintaa sitten tavallaan niin kuin illaksi ja koko viikoksi ja viikonloppuksi, ettei tarvii niin kuin miettiä, että meneekö urheilemaan ja harjoittamaan jotain vaikka entisen kotimaansa niin kuin kulttuuriperinnettä johonkin tiloihin ja sillä tavalla niin kuin tavallaan rakentamaan omaa identiteettiä niin kuin pois siltä paikalta. Et tietysti monet tilat on tyhjinä
osittain ja se ei niin kuin ole mitenkään epämieliset on tottuneita viihtymään ja nauttimaan arjessaan ja sillä tavalla saa kaiken niin kuin hyödyllisyytensä käyttöön ja pystyy luomaan itsellensä miellyttävän turvallisen ympäristön. Noi on vähän ehkä enemmän semmoisia niin kuin peruskysymyksiä, mitkä täytyy olla jokaisella tavallaan sen turvallisuuden tunteen rakenteena ja sen takia niin kuin ei tavallaan niin kuin oteta ketään mukaan yhteiskuntaan, vaan yhteiskunta sitten koostuu niistä yhdessä rakentajista, että se tavallaan niin kuin rakentuu saumattomana pienistä asioista niin kuin kokonaisena yhteiskuntana. Ja kyllä mä ainakin itse näen aika hyvänä esimerkiksi se, mitä siis mun lapset on alakouluikäisiä, niin siellä on hyvinkin erilaisia tulevia oppilaita, jotka on keskenään oikeinkin, siis ne on oppilaita keskenään ja se on tosi niin kuin huippu, että tulevissa sukupolvissa on niin kuin potentiaalia semmoiselle yhteenhileen puhaltamiselle riippumatta kulttuuritaustasta tai äidinkielestä. Niin kieltämättä se on välillä vähän niin kuin mieltä lämmittävää, että siellä sitten on niin kuin asioita, mitä ihmiset tietää tietoisistaan ja sitten tavallaan niin kuin rakentuu niin kuin pienenä yhteisönä se niiden asioiden kanssa, että mitä tulevat niin kuin vaikuttajat tavallaan pääsevät keskenään niin kuin rakentamaan toisistaan oman tietonsa ja psyykkeensä rakenteen positiivisena rakennuselementtinä, että tavallaan se kokonaiskuva on aika miellyttävä, mielenkiintoinen ja siinä välillä tietysti helposti itse tuntee, että oho, onpas hienoa ja kivaa, kun on tavallaan tämmöisessä asemassa ja toi sujuu noin hyvin, kun katsoo vierestäkin. Aivan. Tässä nyt ollaan oltu striimissä semmoinen reilu 40 minuuttia, ei ollut 56 minuuttia käynnissä, mutta se alako silloin 20 yli about, että 10 minuuttia ennen kuin aloitettiin juttelu, että mulla on tässä nyt semmoinen vajaa 45 minuuttia about varttia, niin rupesin tässä miettimään sitä, että miten sulla nyt jatko tähän vaaleja kohti kampanjaa on rakentumassa, että onko sulla kampanjan tulossa uusia palikoita, onko sulla tarkoitus olla esillä esimerkiksi vaaliteltassa, eikö meillä maanantaisin ja keskiviikkoisin ole 8 aikaa illalla aina semmoinen ryhmävideopuhelu, missä on myös niin yleisöksi tervetuloita myös äänestäjät, jotka ei ole eholla vaaleissa. Ja... Joo, kyllä ainakin nämä maanantain ja keskiviikon illan vaaliteltat tulee oltua paikalla ja mä tietysti on niin kuin viime aikoina laiminlyönyt hyvin massiivisesti sosiaalista mediaa. Se alkoi siitä, että joku pitää niin kuin tuijottaa sosiaalista mediaa tai sitten kirjasta ja tehdä jotain muuta. Ja sitten jossain vaiheessa se vaan niin kuin meni siihen, että sosiaalinen media oli monta kuukautta ollut jo käyttämättömänä ja sitten tavallaan sitä ei enää kokenut tarpeelliseksi siirtyä sinne sosiaalisen median puolelle, vaan se tuli vähän semmoiseksi sivuseikan tuntuiseksi ja tavallaan se olisi varmasti hyvä. Mitäs kaikkea sosiaalista mediaa sulla on? Mä löysin Twitterin, löysin sulle, mutta Instagramia ja Facebookia en tuossa äkkipäätään mainostaessani en löytänyt, niin onko sulla jotain niin poliitikkosivuja Facebookissa tai onko sulla jotain Instagrami-profiilia tai mitä sä käytät? Mistä sinut löytää? Mä olen siis aikaisemmin ollut Facebookissa jonkun verran aktiivisena, mutta sitä ei ole enää ollut sitä aktiivisuutta vuosiin. Ja sitten samalla on ehkä tippunut kaikki muukin tuommoinen, että se Facebookin henkilökohtainen sivu on ehkä se ainoa, mitä mulla on ollut.
Ja sitten mä en ole tavallaan osannut ehkä olla kaikkein ahkerin. Et mä oon muutaman twiitin ehkä nyt saanut puserrettua ja kauhustelu joidenkin twiittejä. Ja sitten mä oon itse lukenut jonkun verran ehkä muiden twiittejä ja koittanut sillä tavalla olla niin kuin kiinnostunut myös muista ehdokkaista, mutta se ei ole niin kuin sitä kirkkainta Twitterin niin kuin käyttötavoitetta, mitä Suomesta on löytynyt, että mä en haasta mitenkään sitä sosiaalisen median kärkeä millään tavalla. Pääpainotteinenhan mä oon ollut sitten just noin vaaliteltat lähinnä kyllä, mutta ehkä tästä jotain vielä keksitään. Sen ehkä Facebookin jonkun päivityksen lisäksi. Että mä itse tuossa tsekkasin Vantaan kaupungin koronainfon ja siellä on nyt Myyrmäkeä ja Korsoa ollaan avaamassa uusia rokotuspisteitä, että itse on saamassa viikon päästä koronarokotteen ja se kyllä tuo semmoista niin kuin hyvää drivea siinä mielessä, että ainakin sitten lähempänä vaaleja pystyisin olemaan vaikka telttailemassa tuolla ihan Turulla ja Torella, kun en ole itse silleen vaarassa niin kuin ihmisiä tavatessa, että jotenkin tuntuu, että kun tässä keväältä lähestyy ja aurinko nousee ja ehkä tulee jossakin vaiheessa lehtiä puihin niin muuta, niin sehän voi olla ihan niin kuin ihannetilanne tavata niin kuin äänestäjiä tuolla ihan siis paikan päällä, niin kuin ennen vanhaankin. Semmoinen vähän fiilis on, että saa sen rokotteen itselle, niin sitten taas pystyy tekemään asioita, toki niin kuin maskilla muita suojaten, mutta niin päin pois. Aivan. Tietysti tässä, niin kun miettii, että mitä olisi hyviä tapoja tulla vielä esiin ja niin kuin ilmi niin kuin ehdokkaana, niin toi vähän tietysti arveluttaa, että osa ihmisistä on erityisjäämiä ja se käy helposti hirveän rankaksi, jos sitä joutuu ajattelemaan ja kääntelemään mielessään hirveän paljon, että kuinka täytyisi olla ja kuinka täytyisi suhtautua muihin ihmisiin ja millä tavalla niiden ihmisten kanssa sitten tarvitsisi varautua siihen tilanteeseen, että sinänsä kaikki tämmöiset sähköiset keinot, niin yksi semmoisena sähköisenä keinona oli hirveän mukava päästä tähän niin kuin vieraaksi, että nämä on tietysti hyviä keinoja ja ihmiset pääsee ehkä vähän niin kuin omaan aikaan myös tutustumaan siihen ehdokkaaseen ja haluamaansa asiaan, mitä nyt sitten tietysti tuli mieleen, että jos millään niin kuin haluat, niin olisi kiva nähdä myös Udun järjestävän tämmöisiä niin kuin iltoja, mihin sitten pääsisi muutama vieraaksi ja sitten voitaisiin kutsua vaikka katsojia. Niin sitähän voisi tehdä sillä lailla, että sitten kun vaalipäivä rupeaa lähestymään tuossa touko-kesäkuulla, niin sitten voisin tehdä vaikka semmoisia niin kaupunkikohtaisia, että Vantaan ehdokkaat kaikki tervetuloa paneelikeskusteluun ja samaten Espoon ehdokkaat, Porvoon ehdokas, ketähän kaikkia meillä on. Meillä on Järvenpäässä on ehdokas, Keravalle ei tainnut tulla ehdokasta, mutta Tuusulaan tuli ehdokas. Niin tavallaan niin jos sais näitä ehkä Porvoon, Järvenpää, Tuusula ehdokkaita niin useampia samaan striimiin, niin silloin tavallaan ehdokkaamaan kukin omalla erityisyydellään. Tuo on tosi hyvä ajatus. Kiitos siitä. Joo, tulee vielä tämmöisenä niin kuin kehittävänä ja sitten tutustuvana välineenä hyvään käyttöön tässä kevään aikana. Mä luulen, että me ollaan taittamassa tätä striimiä pikkuhiljaa loppua kohti. Mä oon itse tykännyt niin kiittää, jotka on minut tuonne
tähän missä minä nykyään olen. Eli minähän olen tosiaan puoluevaltuustossa puheenjohtajana, Uudenmaan piirin puheenjohtaja Riikka Nieminen on ollut tosi tärkeässä roolissa mulle. Samaten näitä vanheraatteja, Jonna Purojärvi nykyisin, Maarit Möller, sitten Markku Prask, entinen Uudenmaan piirin puheenjohtaja. Ja totta kai niin kuin, siis omat lapset, jotka on ollut aivan mahtavasti mukana niin aikaisempien vuosien kampanjassa, ne on tultoilla ja totta kai karkkipalkalla näin päin pois, mutta antanen niin kuin aikaa ja tilaa ja tehdä asioita, niin aivan niin kuin, tosi kivaa ollut. Muutamia striimaajia on, jotka on opettaneet tätä striimin tekniikkaa ja tekniikassa Mikaela Suomalainen, Helsingin ehokkaita tällä hetkellä, tietääkseni. Hän on ollut tosi innostava niin kuin piraattitekniikassa mukana oli ja Mikko Hirvonen ja ketähän kaikkia satuu. Paljon hienoja piraatteja on ja sen takia niin on, mun on kiva tehdä tätä duunia niin kuin tämän yhteiskunnan eteen. Miten sun ihmisiä tai organisaatioita jotain, mitä haluaisit kiittää, mitkä on tuoneet sinut siihen, missä tällä hetkellä olet? No, tietysti nyt kun miettii just juurikin näitä vaaleja, niin näitä vaaleja miettien, niin toi korona on tavallaan sitten päässyt hirveästi puuttumaan siihen, että minkälaista tukeakin voi niin kuin tavallaan saada osakseen. Ja on ollut mielenkiintoinen ja mukavakin päästä ehdokkaaksi tälle, että on ollut niin kuin paljon rankaa ja semmoista niin kuin omakohtaista aikaa keskittyä niin kuin tavallaan siihen itse niin kuin ehdokkaaksi rupeamiseen ja sitten niin kuin ehdokkaan tehtävien niin kuin, tai tuommoisen niin kuin mielikuvitamiseen ja sillä tavalla sitten taas niin kuin tulee niin kuin tämä kiitettävien lista, niin tulee aika mielenkiintoiseksi, koska tämähän nyt on ollut sitten niin kuin hirveän paljon puolueen niin kuin puolelta näitä apuja, mitä on tullut ja kaikkia yksittäisiä tämmöisiä niin kuin rakenteen muotoja, jotka ei ehkä vielä tässä vaiheessa niin kuin mielessä erotu täysin niin kuin pelkäksi kiittelemiseksi niin kuin yksityiskohdista, vaan niin kuin haluaa sanoa koko puolueelle niin kuin kiitokset ja sitten tavallaan tämä on niin kuin myös sen kannalta, että on niin kuin kasvanut ehdokkaaksi niin kuin tässä kaiken puuhastelun yhteydessä, niin vähän harmittaa se, että sit se ei ole niin kuin ollut tämmöistä omien niin kuin aikaisempien sosiaalisten kontaktien niin kuin aktiivista toimintaa, että toisaalta sit miettiikin myös sitä, että minkälaisia ne keskustelut olisi ollut. Hiljaa mielessään miettii, että millaisia ne olisi ollut ja tavallaan sit toisaalta ne keskustelut on käynyt nyt vaan hiljaa yksin mielessä ja ne ei ole aktiivisia keskusteluita, et todennäköisesti sieltä olisi saattanut löytyä niin kuin jotain ehdotuksia ja sitten tuommoisia mielipiteitä, että mitä olisi voinut tehdä toisin, mutta ehkä ne jää nyt sitten tulevaisuuteen ja sitten tähän niin kuin kehityksen yhdeksi piirteeksi seuraavalle kerralle odottamaan. Aivan. Nyt on periaatteessa niin kuin se minun tämä virallinen agenda aika lailla käyty läpi. Me ollaan käyty läpi niin kuin tavallaan, että kuka sinä olet, millainen sinä olet piraattina, miten piraattipuolue toimii yleisesti, miten piraattipuolueen arvot ja systeemit tukee kuntakenttää, miten Vantaan erityispiirte tulee esille, miten piraattisysteemit voitaisiin saada muualta Suomesta myös Vantaalle ja tämmöisiä asioita. Lopuksi
lopuksi ollaan sitten tosiaan käyty tätä kampanjaa ja sitten niitä ihmisiä, niitä rakenteita, jotka on meitä tukeneet systeemeissä. Nyt olisi sinun hetki, jos haluat vielä jotain tuoda kysymyksiä tai jotain keskustelua pöydälle, niin se olisi nyt ihan fine. Sun puolta tuo asioita esille, tai sitten voidaan pikkuille vaikka lopetella. Sekin on up to you. Mä luulen, että me jatketaan joka tapauksessa maanantai, että me jatketaan niin kuin joku sen tunnin päästä vaaliteltalla sitten uudestaan. Ja mä luulen, että me voidaan hengähtää tässä pari tuntia ja lämmitellä sitten iltaa varten uudestaan uudet keskustelu- ja puheenaiheet. Ja oli erittäin kiva päästä vieraaksi. Kiitokset tästä. Ja odotan innolla vastaavia tilaisuuksia ja mielenkiinnolla katsotaan, miten vaaleissa käy. Oli kyllä siis, mä tykkäsin, tosi semmoinen mukava lepposa keskustelu oli, että sun kanssa oli kiva jutella, asiat soljuu ja jotenkin tuntui, että ei ollut semmoista niin kuin ns. Pakkoa vielä asioita eteenpäin, kun ne vaan, siis keskustelu vaan rullasi. Tosi kiva oli sun kanssa jutella tässä näistä vaaleista ja tsemppiä kovasti kampanjaan sinulle. Mä heitän nytten Jitsin äänet kiinni ja pistän tuon kiitosuudun näköiselle tähän striimiin. Kiitos.